Eli tänään finaalihut ovat 48 Tero Kivinen. 49 Markku Yliosjärvi. 50 Ville Kujala. 51 Timo Blomberg. 53 Jani Sarviluoma. Ja 55 Rami Nieminen. Tuplaa olisi tehtävä. Kiitos. Leveä selkä edestä. Kiitos. Rinta sivulta. Kiitos. Kulpa alus takaa. Kiitos, rintaa sivulta. Kiitos, vastaan jäätä treeni. Kiitos. Ja tuli sitten kaikki tähän vertailualueelle. Ja Sonja sijoittaa turhat varusteet pois. Vaihdetaan 48-50 vaihtaa paikkaa. Ja vaihdetaan 51-53 vielä paikkaa. Näin. Kuplaus kädestä. Rinta sivulta. Kiitos, leveä selkä takaa. Kiitos, ojentaja sivulta. Kiitos, vatsalijaksi Tereisiin. Sarjan post down.
Para mañana sí va a la Copa de Nacional. Ja lupasin jo aiemmin tähän väliin toisen tauon ja pidän myös finaalin lupaukseni, eli tästä 10 minuuttia.